No niin, se olisi Ransku 65 täällä kuudennen videon parissa. No mä ajattelin pelata tätä Bad Bigistä. Tästä saattaa tulla sitten aika tylsä video, mutta tuossa pelataan myös jalkapalloa. Joten mä yritän tässä päästä niin pitkälle mitä vaan pystyy. Tästä voi tulla aika lyhyt video. Kun mä oon joutunut aloittamaan monta kertaa alusta. Joko mä sanon jonkun nimen, jonkun henkilön nimen, tai sitten on kuulunut kiroilua. Kun tässä on koululla, niin tässä on muitakin, niin vähän sen, niin saa näyttävästi vähän kiroilee tossa, mutta taas mä tohon samaan kohtaan. No älkää välittäkö, tästä voi tulla vähän lyhyempi video, koska mä en jaksa yksinkertaisesti vaan kuvata. Mä oon tosi väsynyt ja niin. Ja mä en tiedä, että lähetäänkö mä tämän Samppu 22 kuvattavaksi videoksi. Mä en nähtävästi pääse tuosta pitemmälle. No se olisi nähdään seuraavassa videossa. Bye bye!